Puttaamisen osalta moni ajattelee, että putti kulkee silloin, kun on kulkeakseen, mutta asiaan voi vaikuttaa aika paljon. Että jos harjoittelee puttaamista niin, että opettelee puttaamaan, niin puttaa keskimäärin kyllä paremmin kuin jos vaan luottaa siihen, että no, putti kulkee, jos se on kulkeakseen. Siihen erittäin hyvä keino on hankkia tämmöinen puttimatto kotiin. Tämmöinen ei maksa ihan kauheasti, katsoin päivän hintaa, niin 39,50 oli tämmöisen puttimaton hinta. Ja puttimatosta on hyötyä, jos se on esillä, eikä sillä tavalla, että se on jossain sängyn alla tai sohvan alla tai komerossa tai mahdollisesti paketissa vielä. Homma toimii niin, että otetaan siihen pallo ja putataan näin. Ja jos putti on hyvä, niin se tulee takaisin. Tässä mallissa kyllä on niin, että vaikka se putti sitten menisi vähän liian kovaa, niin sekin tulee takaisin. Ja myös jos se jää vähän vajaaksi, niin sekin tulee takaisin. Tämä on aika kätevä, ei tarvitse liikkua, että voi keskittyä siihen itse puttaamiseen. Tähän on laittanut tämmöisen teipin, maalariteipin, joka on suora linja. Siitä voi olla aika paljon apua. Tietysti koko mattokin on näin suora, että siitä voi nähdä, mikä on suora linja. Jollakin tavalla tämän kanssa näkee paremmin. Ehkä voisi olla vähän kapeampikin se teippi, mutta joka tapauksessa on nyt maalariteippi, joka näyttää suuntaa. Ja se, että kun harjoittelee, niin voisi olla hyvä semmoinen, että jos se puttimatto on hyvässä paikassa niin, että sen ohi tulee kuljettua tai kohdalle tulee kuljettua lähes päivittäin, niin se, että jos sitä joka päivä puttaa vaikka 20 tai 30 puttia, voi laittaa itselleen tavoitteen, että pitää saada, no alkajaisiksi voi olla tietysti hyvä, että saa vaikka 5 peräkkäin, mutta sitten voi kasvattaa määrää isommaksi, että se voisi olla vaikka 30 tai jotain sellaista. Jotkut puttaa niin, että saa 100 peräkkäin. Ja se, että saa 100 peräkkäin tämmöisestä, jos sitä on tehnyt useammin ja ei niin kovin montaa kertaa pidä aloittaa alusta, niin voi helpommin kertoa itselleen, että olen muuten harjoitellut puttia ja minä muuten osaan putata. Ja sillä on suuri merkitys, että sitten kun ollaan puttaamassa semmoista tämän pituista puttia kentällä, niin sitten jos tietää, että pallo muuten lähtee sinne, minne minä itse haluan tai minne lähetän, niin sen jälkeen se on vähän greenistä kiinni, että onko luettu linja oikein tai tuleeko sinne jotain yllätyksiä sen pallon kulkemisessa. Mutta se, että tämmöistä tekee ja laittelee palloja reikään, tottuu siihen, että totta kai pallo menee tästä reikään. Helpottaa asiaa aika lailla paljon. Tämmöinen matto minullakin joskus kauan sitten on ollut ja aika paljon olen semmoisella harjoitellut. Suosittelen.